No niin, se on taas seikkailu polkaistu käyntiin tässä jo. Tässä on nyt Rajamäellä. Tästä lähdetään sitten Seitsemän veljeksen reittiin ja tonne Hyvinkäälle Sveitsiin. No niin, tulee ensimmäinen tien alitus tässä. Mennään tän Hangonväylän alitte. Siinä on Alkon ampujien ampumarata. Ei ainakaan niistä pippaloista juomingit lopu. Vähän kahvia ja leipää. Sitten jatkaa matkaa, tästä olisi heruusia vielä joku 2 kilometriä. Tää alkumatka nyt vähän just tässä on tälleen asutusalueen lähistöllä ja kylien lähellä menee tää reitti, mutta kyllä se tossa heruusten jälkeen sit pitäisi alkaa muuttua vähän korpisemmaksi. Vähän meinas lämmin tulla tossa, niin piti ottaa takkia jo pois päältä, kun täällä on aika lämmin keli meinaa. Ne 14-15 lupaili tälläkin päivälle ja sama on huomiselle. Yöllä sitten pikkusen viileempää, lupasivat 2-3 astetta alimmillaan yhä lämpötilaksi. Pitäis kyllä tarjeta hyvin, on mulla sen verran varustetta mukana tossa. Pääsee tällä reissulla nyt testaamaan ensimmäistä kertaa tuota riippukeinuakin. Ja nyt otin sitten, jätin pakin pois matkasta, että mä otin tommosen retkikattilasetin mukaan sitten kanssa. Ja sitäkään en ole vielä käyttänyt kertaakaan missä. No niin, nyt oltaisiin saavuttu tänne Heruusiin sitten. Tuonne 5,5 kilometriä nyt tultu.
No niin, nyt ollaan tässä ensimmäisellä salpausselällä ja siitä en nyt historiaa muista tässä, mutta tarvii lisäillä tohon sitten pääsee katsomaan, niin. Mutta kuitenkin tässä ensimmäisen salpausselän päällä nyt ollaan jatkamassa kohti Sveitsiä. No niin. Nyt ollaan täällä Lapinmäen päällä. Piti pieni tauko pitää tuossa kiipeilyn päätteeksi, kun kiipes tänne ylös. Tää on tosiaan Lapinmäki ja nimi juontaa juurensa tarinoiden mukaan siitä, että tänne olisi joskus muinoin haudattu Lapin akka ja hänen poikansa. Sitä en tiedä sitten, onko totta vai tarua, mutta siitä nimensä kuulema saan. Joo, nyt laskeudutaan täältä Lapinmäeltä alas. Alas tonne ja sitten pitäisi alkaa se. Mikäs suo se nyt oli, en mä nyt taas muista äkkiä. No niin, nyt ollaan täällä Petkelsuolla sitten. Tänne päästiin ja pitkospuita pitkin marssitaan eteenpäin sitten. No niin, sitä on Petkelsuolta selvitty sitten.
Siinä on Kytäjän kulttuurimaisemaa ja jokilaakso. Nyt mennään vähän aikaa pikitien vierustaa täällä ja sitten käännytään tonne oikealle ja painellaan ton pellon yli tonne mettiin. Nyt ollaan niin täällä näin ja tästä pitäisi mennä sitten, niin tänne ajattelin jäädä yöksi sitten. No niin, nyt oltais täällä iso karhun tulipaikalla ja mä sain riippukeinon pystytettyä tonne tuolla pimeydessä ja tuommoista ja nyt vähän ruokaa tehdä tässä nuotiolle ja painua pehkuihin. Mulla vähän aikaa kesti, kun tässä oli joku nuorisoporukka grillaamassa, kun mä tulin, niin vähän aikaa kesti ennen kuin ne lähti tästä sitten pois. Tolleen, mutta nyt ilta palaa ja nukkumaan.
Siellä näkyy vähän noita isokarhun entisen kaivoksen louhoksia. Vähän makkaraa siinä paistella aamupalaksi. Mulla on pari leipääkin vielä tuolla kassissa, mutta meillä sinne tosin tehnyt ihan oikein niinku ruokaakin tässä tulipaikalla, mutta mulla on vettä sen verran vähän nyt tossa mukana, että pitää varmaan nyt säästää sitä tuohon matkalle. Tuossa pitäisi olla yksi kaivo kyllä jonkun matkan päässä, mistä meinasin vettä hakee, mutta jos nyt jostain syystä ei löydäkään sitä tai se ei toimi, niin on sitten ainakin vettä loppumatkalle vähän tossa. Joo, jos sitä sitten seuraavaksi purkaisi tuon majoitteen tosta, niin saa senkin pakata reppuun sitten siitä. No niin, se on sitten saatu tavara pakattua kasaan yön jäljiltä ja kaikki on valmiina, ettei muuta kuin rinkka selkään ja polun päälle tosta lähtee. Mennään nyt tuosta kaksoislampien kautta ensin. Siellä on semmoinen laavupaikka. Mennään siitä ohitte. Ja sitten siinä tulee joku hiihtomaja tai joku tämmönen sen jälkeen, missä pitäisi olla kaivo pihalla, niin saa siitä vähän juomavettä lisää tankata pulloihin ja tommosta. Mutta ei kai siinä. Tässä alkaisi kaikki nuo olemaan valmiina, niin
lähteä tuolle polun päälle, niin pääsee joskus perillekin. Vähän meinaa jalat olla eilisen jäljiltä kipeänä, mutta eiköhän tästä nyt vielä selvitä tämän päivän matkasta jotenkin. Joo, päästiin taas polun päälle tässä nyt. Lähin käveleen sinne kaksoislammille. Joo, pysähdyin nyt pienen tauon pitään tässä kaksoislammilla. Se laavu olisi tuossa ihan 50 metrin päässä, mutta siellä on väkeä, niin mä en viihtinyt siihen sitten mennä. Mä istun tässä hetken aikaa ja jatkan sitten matkaa tonne hiihtomajan suuntaan, että saa täyttää vesipullot. Joo, kyllä se sen verran lämmin alkoi tulee, että piti pikkusen vähentää vaatetta taas päältä, niin jaksaa sitten taittaa matkaa eteenpäin. Kyllä taas lämmin päivä tuli. Jalatkin alkaa olla aivan tohjona, ei ole mikään parhaimmat kengät kävellä nää kumitossut. Ajattelin nyt sen takia laittaa ne, kun mä epäilin, että täällä on vähän märkää täällä osittain, niin ei kastu sitten jalat ainakaan. Joo, kohta pitäisi tulla toi vaijerilaskeutuminen kanjonin yli, mutta siihen on joku järjestäjä, mikä niitä järjestää sitten. Että se pitää mennä ihan kävelle. Ja sitten tulee tää 7 veljeksen reitin korkein kohta kanssa heti sen jälkeen tossa kohtapuoleen. Täältä jostain se vaijerilaskeutuminen menee ton kanjonin ylitte, mutta mä en nyt jaksa ruveta se enempää etsiin sitä paikkaa. Pikkusen tässä koittanut katsella, mutta ei ole näkynyt. Joo. Joo, tää kai pitäisi nyt olla sitten tää 7 veljeksen reitin korkein kohta tämä. Tässä missä seison. Tai ainakin jossain ihan tässä lähistöllä, niin tuo nomadi väittää. Onneksi on vähän helpompaa nyt kun alkaa laskea tää reitti tonne alaspäin. Ainakin jonkun verran laskee ennen kuin alkaa nousee uudestaan. Mut joo, nyt mennään sinne
ladun majalle täyttää vesivarannot ja ei lopu vesi kesken. Joo, tää on kyllä nyt aika monipuolista reittiä täällä. Usmin puolella sitten on jyrkkiä nousuja ja laskuja. Niin, nyt oltais täällä ladun majalla. Ei muuta kuin kaivoa etsimään sitten. Joo, lähdin nyt siitä ladun majalta jatkaa matkaa sitten. Mä siinä join kahvia ja söin yhden makkaran, minkä mä olin aamulla grillannut valmiiksi. Sitten lähdin jatkaa, täytin vesipullot siinä ja lähdin jatkaa matkaa tänne eteenpäin sitten. Joo, pysähdyin tähän taukoon nyt pitämään. Löytyi tämmönen joku jonkun tekemä puuvaja tai tämmönen. Tästä yhdestä polun risteyksestä, niin ajattelin, että tässä on hyvä istuskella vähän aikaa. Ennen kuin jatkaa matkaa sitten taas eteenpäin. Kohta pitäisi tulla joku näköalapaikka tässä, niin käydään se kurkkaamassa. Joo, piti pienelle tauolle taas pysähtyä, kun löytyi tämmönen mukava puurunko, missä pystyy istuskelemaan tässä näin. Pieni tauko ja jatkaa sitten kohti Korpisuota ja Koobrakallioita. Näköalapaikankin pitäisi jossain tässä olla. Varmaan noiden mäkien päällä jommalla kummalla puolella mitä tässä on, mutta en nyt lähde sitä kyllä etsimään. Niin tohjona on ihminen, että... Jaahas, taas vaihteeksi tulee lunta eteen. Tässä on sitten ilmeisesti se Korpisuo. Tässä nyt vissiin sitten ne Vantaanniemen Koobrakalliot on. Vai olisiko nää sitten niitä Koobrakallioita? En tiedä, kun ei ole oikein merkattu sen paremmin. Siellä näkyy kaukana toi Sveitsin laskettelukeskus. Sinne suunnalle jokihan tää reittikin päättyy. Näkyy olevan vielä kaukana. Vähän taas pysähtyä, taukoa pitää ja vettä juomaan.
täyttää tuo pienempi vesipullo vielä täyteen. Tuossa vähän aikaa sitten huomasin, että hitto, mä oon hukannut takkinikin tässä matkalla. Onneksi mä tyhjensin taskut siitä tavaroista pois ennen kuin mä laitoin sen vyötärölle roikkumaan. Jossain välissä sitten tippunut. En ole yhtään huomannut missä välissä. Jos sitä vähän kahvia ottaisin. Yhden makkaran vielä söis, mikä on, minkä aamulla paistuu tosi mukaan. Aamulla keitin nää kahvitkin tänne termariin. Joo, mä vähän mietiskelin tossa, kun mä kahvia join ja lepäilin tossa vähän, niin mietiskelin, että jos mä lopetankin tän reissun tuohon Vantaanjoen kohdalle, siitä se niinku jatkus moottoritietä pitkin sinne Sveitsiin, Sveitsin majalle se reitti. Mut siinä vissiin on jotain kuntorataa, mikä on muutama kilometriä ylämäkeä siinä, ja sitten pieni pätkä asfalttia siellä ylhäällä sitten, mistä mennään sinne Sveitsin majalle, että ei siinä nyt paljon näkemättä jää. Voihan se sitten joskus käppäilee senkin, mutta nyt alkaa olla kyllä paikat niin kipeänä, että taidan tehdä silleen. Siitä alkaa sitten hiekkatie, mitä loppureitti sitten menee tonne moottoritien toiselle puolelle, ja siitä se kai jatkuu tosiaan jonkinnäköisenä kuntopolkuna tonne Sveitsiin sitten, mutta mä en tiedä, taisin ihan loppupätkän sitten kävelemättä tästä, että kävelen tonne, mistä mut tullaan hakemaan, niin oottelemaan sinne. Kyytiä sitten. Sinne jatkus reitti sitten. Sitten jos menisin tonne Sveitsin majalle asti, mutta mä menen tänne sitten. Joo, ei sieltä ollut kyyti kerinnyt vielä lähteen tulemaankaan, niin mä tulin pikkusen muutaman 100 metriä takaisinpäin tähän hiekkatien varteen tämmöselle levikepaikalle, niin tähän kiville sitten istuu ja oottelee, että niillä nyt varmaan puolisen tuntia ainakin menee vähintään sieltä, niin tässä on vähän mukavampi odotella. Joo, tässä ajattelin nyt hörpätä vielä viimeiset kahvit.
kituu siinä, kun mä sitä kyytiä oottelen tässä, kun niillä varmaan vielä hetki menee. Menee tossa, niin tässä on hyvä sit juo kahvit pois. Mitä aamulla tuli keiteltyä tossa. Onneksi on ihan lämmin keli odotella. Pikkusen nyt sinänsä harmittaa, kun ei tullut ihan loppuun asti käveltyä sitä tossa, mutta se olisi ollut tosiaan tuommoista ylämäkeä ja kuntopolkua ja asfalttia, niin ajattelin nyt sitten säästää jalkojani vähän.